have some of them if you want them. If you want to. Yeah, well, whatever. I don't care. You okay? Yeah. All right. So am I. All right. Ready? Ootko valmis? I'm ready. Koska mä oon valmis. Shaka, baba, shata, bana, baba, ba. Is this all we're going to pray for, or are we going to put some more stuff up here? Onko tässä kaikki, minkä puolesta me rukoillaan, vai onko tänne tulossa vielä lisätavaraa? Now, in a minute, you're going to want to put some more stuff up there, I can tell you. Mä lupaan sulle, give it to me, throw it up there, man. Mä lupaan sulle, että hetken kuluttua sä haluat tuoda tänne lisätavaraa, okay, kun mä tämän rukoilen ennen puolesta. Jos teillä on siis haluatte rukousliinoja tuoda, tai jos siis on liinaa, niin tuo kenkä tai kello tai silmälasit tai mitä ikinä. Kaikki käy sinne vaan, kunhan tunnistat omasi ja haet ne pois. Jesus. Sukka jalasta, ihan mitä vaan. Jesus. Go for it. You can put some out over here. Right there's good. There's a good spot. That's good. Yeah. Holy Ghost fire. Pyhän hengen tuli. Holy Ghost, we're going to start. Holy Ghost. Thank you. Shakaba. Wow, now we're talking. Now I feel better now. Nyt tuntuu paremmalta. I feel a lot better now. Nyt tuntuu paljon paremmalta. I feel like you're actually interested. Nyt alkaa tuntua siltä, että teitä alkaa vähän kiinnostaa tämä homma. Holy Ghost. Pyhä henki. Holy Ghost. You're good. It's good. Nyt it's a näyttää good place. Hyvältä. Shataba. Anything. It's not what it is, it's not what it's made out of. It's faith. Nyt on uskoa. Hallelujah. Hallelujah. Yeah. So we can get started with this. Ja nyt voidaan aloitella tämän kanssa. Okay, yeah. Thank y'all for stopping talking. Kiitos, että lakkaatte puhumasta. It's my turn to talk. Nyt on mun vuoro puhua. I want to give you a story about this stuff. Mä haluan kertoa teille tarinan tästä tavarasta, mitä täällä edessä on. I was in Sydney, Australia. Mä olin Australiassa Sydneyssä. And we was preaching the gospel. Ja saarnasin evankeliumia. And the fire of the Holy Ghost came. Ja Pyhän Hengen tuli lankesi. Now, you unbelievers, this is especially for you. Te ei uskova, tää on nyt erityisesti teille. What I'm fixing to tell you, I especially enjoy watching the faces of unbelievers. Ja se mitä tässä aion kertoa kohta, niin mä oikein erityisesti nautin seurata ei-uskovien tai epäuskoisten kasvoja. There were nuggets of gold falling, hitting you, pow. Siellä putoili kultahippuja, siis semmosia niin kuin pieniä palasia, ei vaan sellaisia kevyitä hiutaleita. And jewels. Niitä vaan putoili sieltä ja myöskin jalokiviä. Diamonds. Timantteja. Sapphires. Safireja. Emeralds. Ja emeralds. Emerald, mikä se on? Rubies. Just smaragdi, kiitos. It don't matter. Rubies also. Rubiineja myös. And they were falling. Niitä putoili. But it wasn't the adults that believed, it was the children. Mutta aikuiset eivät olleet niitä, jotka siihen uskoivat, vaan lapset. Children, there was probably 40 or 50 children around me. Mun ympärillä varmaan 40-50 lasta. Ja ne oli siellä tälleen näin. And they'd find one. Ja kun he löysi yhden. And they'd come and show it. I was up talking. Ja mä olin siis and siellä puhumassa. And show it to me. Sitten kun sieltä löytyi yksi jalokivi, niin he tulivat sinne ja näyttivät minulle. And I let the children have all of that important stuff. I let them keep it. Ja sitten mä annoin lasten pitää itsellään kaikki nämä tärkeät esineet, jutut. But on the third night, kolmantena iltana, same thing was happening. Sama asia tapahtui. Mercy was being expressed to us. Ja, meille ilmaistiin laupeutta. And this big fella comes down, ball-heli guy. Sitten sieltä tulee tämmöinen iso kaljupäinen kaveri eteen. And he came down in the floor with the kids. Ja hän tuli sinne lattialle niitä lasten seuraa. I thought, finally I got a convert. I got an adult in on it. Ja mä ajattelin, että viimeinkin täällä on yksi aikuinenkin kääntynyt. And I said to him, what are you doing? Sanoin, että mitä sä täällä teet? He said, I'm trying to get your attention. Ja hän sanoi, että mä yritän saada sinun huomiosi. I said, you got it. What do you want? Mä sanoin, no säpä sait sen. Mitä tahdot?
He said, "You don't remember me, do you?" Hän sanoi, sä et varmaan muista mua, muistatko? No, I don't remember you. En mä muista sua. I mean, there's lots of bald-headed men around the planet now. Planeetalla on nykypäivänä aika paljon kaljupäisiä miehiä. He says, "But you were preaching in Hastings, New Zealand." Hän sanoo, sinä olit saarnaamassa Hastingsissa Uudessa-Seelannissa. And I came there. Ja mä tulin sinne. And I brought a man. Ja mä tuin mukanani miehen. He was working, he had a good job. Hänellä oli työpaikka, hän oli hyvä työ. He was married. Naimisissa oli. And his body shut down. Ja koko hänen kroppansa lakkasi toimimasta. He lost his marriage. Menetti avioliittonsa. He lost his home. Menetti kotinsa. He lost his job. Menetti työpaikkansa. He lost his mind. Ja menetti järkensä. And he was sitting in a room in a nursing home. Ja hän istui hoitokodissa erässä huoneessa. Wearing a diaper. Vaipat jalassa. A brilliant man. Siis aivan tosi fiksu mies. That hell attacked. Jonka kimppuun helvetti hyökkäsi. So this bald-headed fella. Niinpä tää kaljupäinen mies. Went and got him out of the nursing home. Meni ja haki hänet ulos sieltä hoitokodista. In Melbourne, Australia. Melbourneista, Australiasta. And flew him to Hastings, New Zealand. Ja lennätti hänet Hastingsiin Uuteen-Seelantiin. And brought him to a meeting I was having in the morning. Ja toi hänet erään aamukokoukseen, jota minä pidin. They walked in. He kävelivät sisälle. This is why this is important. Tämän vuoksi noin jutut on tärkeitä. And he said to me. Ja sanoi minulle. I want that cloth you got. Mä haluan sen rätin, mikä sinulla on. I said, you can't have my cloth. Mä sanoin, että sä et saa mun liinani. You gotta have your own cloth. Sulla täytyy olla sun oma liinasi. He said, I'm having your cloth. Hän sanoi, että mä aion ottaa sinun liinasi. And he brings up this guy in diapers. Ja hän tuo tämän miehen, joka on vaipoissa. He was leading him by the hand. Ja kävelytti hän, talutti häntä kädestä pitäen. And I'm looking at the guy. Ja mä katselen sitä miestä. And he's looking at me. Hän katsoo minua. But he's not there. Mut hän ei ole kotona. He was functioning. Hän kyllä toimi. But he wasn't there. Mutta hän ei ollut paikalla. He just standing there soiling his diaper. Ja hän vaan seisoo siellä. Soiling. Kastelle vaippojan. Yeah, that's right. I guess. Yeah. And I said, what's wrong with him? Kysyt, mikä sua vaivaa? He said he lost his mind. He was good one day and the next day he woke up. He wasn't there anymore. Kaveri vastasi, että joo, että hän menetti järkensä, että eräänä päivänä hän kaikki oli ihan hyvin, seuraavana päivänä hän ei vaan ollut enää kotona. He lost his job, his house, his wife, menetti työnsä, his mind. Työnsä, kotinsa, vaimonsa, avioliittonsa, kaikki. I said he can have my handkerchief. Mä sanoin, joo, kyllä sä voit ottaa mun liinani. So I tied it on the guy that was. Well, his lights were on, but he wasn't home. Ja mä sidoin sen liinan tän miehen käteen, siis tän miehen, joka oli, no valot oli päällä, mutta hän ei ollut kyllä kotona. Nothing happened. Mitä ei tapahtunut? They didn't even stay for the meeting. He eivät edes jääneet kokoukseen. He just led the guy by the hand. They tied my handkerchief on his arm, led him out the door and left. Tämä kaveri sitoi sen mun liinani hänen käsivarteensa, sen jälkeen hän talutti kädestä pitäen miehen ulos sieltä kokouksesta. I was offended. Mä loukkaannuin. I thought he could at least listen to me preach if he's going to steal my handkerchief. Mä ajattelin, että olisin ainakin voinut mun saarnani kuunnella, jos kerran aikoo pölliä mun liinanikin. But no. No nyt. He just left. Ei, ne vaan läks. But then when I got to Sydney. Sitten kun mä pääsin Sydneyyn. And all these wild manifestations are going on. Ja sitten kaikkia näitä villejä manifestaatioita tapahtui. He said to me. Hän sanoi mulle. Do you remember that guy? Muistatko sen kaverin? I said, no, I don't remember the guy. Mä sanoin, että en mä muista sitä kaveria. I remember you taking my handkerchief. Mä muistan, että sinä otit sen mun liinani. And I remember you not listening to my sermon. Ja mä muistan, että sinä et kuunnellut mun saarnaani. He said, well, the fella is here. Hän sanoi, no mut se kaveri on täällä. I said, what are you saying to me? Ja mä sanoin, mitä sä tarkoitat? 3 days. 3 päivää. 3 days. 3 päivää. After I tied that thing on that man's arm. Sen jälkeen, kun se liina oli sidottu sen miehen käsivarteen. He's sitting in the nursing home. Hän istuu siellä hoitokodissa.
Not he's well his machine's running but he's not run, he's not there. Hänen koneensa kyllä ikään kuin käy, mutta hän itse ei ole paikalla. All of a sudden after 3 days. Yhtäkkiä 3 päivän kuluttua. He stands up. Hän nousee seisomaan. And the nurse comes over to check on him. Ja sairaanhoitaja tulee tarkistamaan häntä. And he looks at her. Ja mies katsoo tätä hoitajaa. And he says, "Who are you?" Ja kysyy häneltä, kuka sinä olet? And where am I? Ja missä minä olen? And why am I wearing a diaper? Ja miksi ihmeessä mulla on vaipat? Three years. Three kolme years. Vuotta. Three years. Kolme vuotta. Three years. Kolme vuotta. He was in that nursing home. Hän oli tuossa hoitokodissa. Just soiling diapers. Kastellen vaippojaan. 3 days. Kolme päivää. The anointing of the gospel set him free. Evankeliumin voitelu vapautti hänet. I said, "You said he's here. Where is he?" Ja se kaveri sanoi, että hän on täällä. Mä kysyin, missä hän on. And he called him. Ja hän kutsui hänet esille. And he walks down to me. Hän tulee sieltä minun luokseni. And he's looking at me. It's the same guy. Katselee minua. Ihan sama kaveri on. And he's looking at me. The closer he got, the more the tears started flowing. Ja hän katsoi minua, mitä lähemmäs hän pääsi, sitä enemmän kyyneleet alkoivat virtaamaan. I said, "Tell me how your life is now." Mä sanoin, kuule, kerroppas, minkälaista sun elämässä nyt on. Since you've encountered the anointing of the Holy Ghost. Sen jälkeen, kun sinä sait kohdata Pyhän Hengen voitelun. He said, "I got my wife back." Hän sanoi, mä sain vaimoni takaisin. I got a bigger house. Mä sain suuremman talon. And my company gave me a raise. Ja mun firmani antoi mulle palkan korotuksen. My life is good. Mun elämäni voi todella hyvin. Listen to me. Kuuntelepas mua. This seems odd. Tää voi näyttää omituiselta. It's not odd. Mut se ei ole omituista. Obedience is right. Kuuliaisuus on oikein. Searching for ways to find the Holy Ghost is a right answer. Ja se, että etsii tapoja löytää Pyhän Hengen, niin se on oikea vastaus. Look, we're going to read a Bible verse here. Ja nyt me luemme jakeen Raamatusta. I'm very pleased that that guy's healed. That made me happy. Mä olen tosi mielissäni, että se kaveri tuli terveeksi. Se teki mut tosi iloiseksi. But you know what he did? Tiedätkö mitä hän teki? He gave me my handkerchief back. Hän antoi mulle mun liinani takaisin. I was so happy to get my handkerchief back. Mä olin tosi iloinen, kun mä sain sen mun liinan takaisin. But I retired it. Mutta mä päästin sen liinan eläkkeelle. It don't have to work anymore. It sits on the shelf now. Sen ei tarvitse enää tehdä töitä. Nyt se makaa siellä hyllyllä. It did its job, so it's finished. Se teki jo työnsä, joten se on nyt valmis. Holy Ghost. Pyhä Henki. So let's go to Acts chapter 4. Mennään apostolien tekojen lukuun 4. Verse 25. Jakeeseen 25. Now the bigger ones. Okay. The bigger ones have vitamin C. Okay. And the little ones are menthol and lemon. Okay, thank you. Honey and lemon. Okay, that works. So whatever the best is for you. Okay, I'll go. All right. Anyway. Well, thank you. Meillä on pastillit jaossa. Hallelujah. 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 If you will read Acts chapter 4 and verse 26. Apostolien teot 4 ja 26. Don't come too close. Maan kuninkaat nousevat ja ruhtinaat kokoontuvat yhteen Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. See, the kings of the earth stand arrayed against the anointing of God. Näetkö, maan kuninkaat nousevat ja ruhtinaat kokoontuu yhteen Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Read verse 27. Sitten jae 27. Sillä totisesti tässä kaupungissa kokoontuivat sinun pyhä poikaasi Jeesusta vastaan, jonka sinä olet voidellut sekä Herodes että Pontius Pilatus pakanain ja Israelin sukukuntain kanssa. You see, when you get full of the Holy Ghost, like Jesus was, kun sä tulet täyteen Pyhää Henkeä, niin kuin Jeesus oli. When you get the joy of the Lord on you like Jesus had it.
kun sä saat Herran ilon sun elämäsi, niin kuin Jeesuksella oli. When you raise the dead like Jesus did. Ja kun sä herätät kuolleet, niin kuin Jeesus teki. When you cast out demons like Jesus did. Ja kun sä ajat ulos riivaajia, niin kuin Jeesus teki. When you heal the sick like Jesus did. Ja kun sä parannat sairaita, niin kuin Jeesus teki. When you cleanse the lepers. Kun sä puhdistat spitaalisia. Religious people don't like it. Uskonnolliset ihmiset eivät pidä siitä. And they plot with governments to get rid of the gospel. Ja ne alkavat juonia hallitusten kanssa päästäkseen eroon evankeliumista. In this city it says they're actually met and plotted against the Holy One of Israel. Tässä kerrotaan, että tässä kaupungissa kokoonnuttiin Israelin pyhää vastaan, juoniteltiin. Most of you in here love Jesus. Useimmat teistä täällä rakastavat Jeesusta. But the fear of man has got you stopped. Mutta ihmispelko on saanut teidät pysäytettyä. Most of you are sitting in this room this evening because you want to see a person who does not have fear. Useimmat teistä istuu tässä huoneessa sen tähden, että te haluatte nähdä sellaisen henkilön, joka ei pelkää. It doesn't matter how much you plot against me, it will fail. Sillä ei ole mitään väliä, kuinka paljon sinä juonit minua vastaan, se tulee epäonnistumaan. I am a son of God. Koska minä olen Jumalan poika. And I will worship my king. Ja minä palvon kuningastani. In truth and in spirit. Hengessä ja totuudessa. I will praise his holy name. Ja minä ylistän hänen pyhää nimeänsä. I will make myself a spectacle in front of men. Ja minä voin tehdä itsestäni naurettavan ihmisten silmissä. King David was worshiping the Lord one day. Kuningas David palvoi Herraa eräänä päivänä. His wife, the daughter of a king. Hänen vaimonsa, kuninkaan tytär. She rebuked him. Nuhteli Davidia. Oh, how the king looked today, dancing in front of the young ladies. Katsokaa nyt, kuinka tuo kuningas tanssii tuolla nuorten naisten edessä. He said, I wasn't dancing in front of the young ladies. Hän sanoi, en minä tanssinut nuorten naisten edessä. I was worshiping my God. Minä palvoin Jumalaani. And I will do more. Ja minä tulen tekemään sitä vielä enemmän. See, they plotted against Jesus. Näetkö, he juonivat Jeesusta vastaan. And they thought they killed him. Ja luulivat tappaneensa hänet. But it says in Corinthians. Mutta korintolaiskirjassa sanotaan. Had the demon known. Jos demoni olisi tietänyt. He would not have killed the Lord of glory. Niin hän ei olisi, jos Paulan edes tiennyt, niin hän ei olisi tappanut kirkkauden Herraa. That's why I say to you. Sen takia mä sanon teille. Don't fear the plots of men. Älä pelkää ihmisten juonia. Worship the king. Palvo kuningasta. Worship the king. Palvo kuningasta. Worship the king. Palvo kuningasta. Shaka baba shata baba ba. Watch what it says. Katsopa mitä siellä sanotaan. Verse 28. Read that one please. Jae 28. Tekemään kaiken, minkä sinun kätesi ja päätöksesi oli edeltä määrännyt tapahtuvaksi. See, men believe in their energy and their politics. Ihmiset uskovat omaan voimansa, energiansa ja politiikkaan. I believe in Jesus. Minä uskon Jeesukseen. God's plan. Jumalan suunnitelma. Will always come out winning. Always come, God's plan will always win. Jumalan suunnitelma aina voittaa. Men's plan. Miehen suunnitelmat, ihmisten suunnitelmat aina epäonnistuvat. It's just a matter of time. On vain ajan kyse, milloin se tapahtuu. You need patience. Sinä tarvitset kärsivällisyyttä. You need to worship. Sun tarvitsee palvoa. With patience. Kärsivällisesti. You need to, he named this thing relentless. Ja se syy, minkä takia hän antoi tälle tapahtumalle nimen periksi antamaton. It's because I have a personal belief about things. Se johtuu siitä, että mulla on henkilökohtainen usko tämän suhteen. You need to stay in play.
Sun täytyy pysyä pelissä mukana. You need to stay engaged. Sun täytyy pysyä siinä mukana. You cannot allow circumstance. Et voi sallia olosuhteiden. Plots. Juonien. Finances. Talousasioiden. Success. Menestyksen. Failure. Epäonnistumisen. You cannot allow these things to dominate or dictate who you are. Sinä et voi sallia näiden asioiden hallita tai määrätä kuka sinä olet. It doesn't matter what men say. Sillä ei ole väliä mitä ihmiset sanovat. It doesn't matter what demons say. Eikä sillä ole väliä mitä demonit sanovat. It don't matter what angels say. Eikä silläkään ole väliä mitä enkelit sanovat. It only matters what God says. Ainoastaan sillä on väliä mitä Jumala sanoo. Jesus is king. Jeesus on kuningas. Jesus is king. Jeesus on kuningas. Jesus is king. Jeesus on kuningas. I want you to look at verse 29. Would you please read that? Ja sitten luetaan jae 29. Ja nyt, Herra, katso heidän uhkauksiansa ja anna palvelijaisi kaikella rohkeudella puhua sinun sanasi. I need you to pray that with me. You ready? Mä haluan, että sä rukoilet tämän mun kanssani yhdessä. Ootko valmis? Father God. Isä Jumala. Observe their threats. Katso heidän uhkauksiansa. Pray it. Come on. Sanokaa vaan. Katso heidän uhkauksiansa. Observe their threats, God. Katso heidän uhkauksiaan, Jumala. And give us. Ja anna meille. Freedom. Vapaus. I want freedom. Minä tahdon vapauden. I got up one morning. Nousin ylös eräänä aamuna. It was a bright day, sunshine and beautiful cool day. Ja se oli kaunis päivä, aurinko paistoi kirkkaasti ja se oli ihana raikas ilma. I prayed in tongues for 4 hours. Rukoilin kielellä 4 tuntia. I read probably 40 chapters in the Bible. Ja luin todennäköisesti 40 lukua Raamattua. It was an awesome day. Se oli ihan mahtava päivä. I felt saved. Mulla oli tosi pelastunut olo. I sent my boy to the horse pasture. Ja mä lähetin poikani hevoslaitumelle. He brought my horse up. Hän toi mulle mun hevoseni. We rubbed him down. Ja me pestiin hänet. Corn. Ja sitten me hoidettiin hänet ja se syötiin kauroja. Ja sitten satuloin hänet. I kissed my wife and kids goodbye. Ja suutelin vaimoani ja lapsiani, sanon heille hyvästi. I got on the horse. Hyppäsin hevosen selkään. I felt saved. Tunsin itseni pelastuneeksi. I'm gonna ride out into the village. Ja mä suunnittelin ratsastavani kylään. You understand how awesome it feels to be obedient? Voitko ymmärtää, kuinka mahtavalta tuntuu olla kuuliainen? And I rode off. Ja mä ratsastin matkaani. I felt good about what I was doing in the gospel. Ja mulla oli tosi hyvä fiilis siitä, mitä mä tein tämän evankeliumin kanssa. And that's when the bullet hit me. Ja just silloin luoti osui minuun. I got shot. Mua ammuttiin. In the head. Päähän. Oops. Oho. Everything was perfect. Kaikki oli täydellistä. Until I got shot. Siihen asti, kun mua ammuttiin. The bullet lifted me out of the saddle. Ja se luoti nosti mut ylös siitä satulasta. Before I went in unconscious. Ennen kuin mä vaivuin tajuttomuuteen. I remember feeling the rump of the horse as I was falling backwards. The rump. Rump. Ja mä minä tunsin hevosen ahterin. Kun minä lensin, ennen kuin se kaatui mun päälle, kun mä lensin sinne maahan, ennen kuin menin täyttämässä. The impact of the bullet twisted my skull. Ja sen ammuksen, sen luodin iskuvoima, niin se niin kuin kiersi, väänsi mun kalloa. And I don't remember anything for a long time. Enkä pitkään aikaa muistanut mitään. I woke up, I couldn't see. Heräsin ja en kyennyt näkemään. But what you gotta do is not be in awe that they shot me. Ja se, mitä sun kuuluu nyt tässä tilanteessa tehdä, on se, että sä et ole ihmeessä siitä ja hämmästynyt siitä, että ampui mua. You need to be in awe that I woke up. Sun täytyy olla hämmästynyt siitä, että mä heräsin.
It's not what hell does. Ei ole kyse siitä, mitä helvetti tekee. It's what God does. Vaan siitä, mitä Jumala tekee. We get hung up on circumstances. Me jäädään jumiin niihin olosuhteisiin. It doesn't matter. Eikä silloin väliä. That I've been hit by a bullet in the head. Että mua on ammuttu päähän. It matters that I woke up. Silloin väliä, että mä heräsin. And I took my handkerchief. This is why I wear a handkerchief. Ja sitten mä otin mun nenäliinani ja sen takia mulla on näitä liinoja. Because you don't ever know when you need a tourniquet. Koska sä et koskaan tiedä, milloin sä tarvitset sitä. I started rubbing my eyes. Mä aloin pyyhkimään silmiäni. I was very grateful that my eyeballs were still there. Mä olin tosi kiitollinen siitä, että mun silmämunat olivat edelleen siellä. It didn't feel like that they were. Ei kyllä tuntunut siltä, että ne oli siellä. There was blood still pouring out of me. Musta edelleenkin vaan vuoti verta. I tried to stand up, couldn't. My equilibrium was shot. Mä yritin nousta siitä ylös, mutta mä en kyennyt, koska mä olin niin pyörryksissä. So olin niin harhainen. Niinpä mä aloin ryömiä. I crawled down to a dirt road from the horse trail. Sieltä hevospolulta, ratsastuspolulta, mä ryömin tuollaiselle hiekkatielle saakka. After a while, a truck comes by. Jonkin ajan kuluttua siitä ajaa ohi pikkuinen kuorma-auto. It was one of my neighbors. No, se oli yksi mun naapureista. He picks me up, puts me in his truck. Hän poimi mut sieltä kyytiin siihen autonsa, lama-autonsa. I was bleeding all over his truck. Ja mä vuosin verta sinne hänen autonsa. He brought me home. Hän toi mut kotiin. My wife walks out the front door. Vaimoni tulee ulos etuovesta. I got blood all over me. Mä oon ihan yltäpäältä veressä. She didn't say a word. Hän ei sanonut sanakaan. You ladies that break up in her week, you're useless. Te naiset, jotka murrutte ja olette heikkoja, te olette ihan hyödyttäviä. You need to be strong in the Holy Ghost. Teidän täytyy olla vahvoja pyhässä hengessä. Cause somebody might need you, like me. Koska joku saattaa tarvita sinua, niin kuin minä tarvitsin. My wife pulled me. She's tiny. Mun vaimoni on pieni kokoinen. Hän otti kisko minut pois sieltä lava-autosta. I was bleeding all over her. Mä vuosin verta kaikkialla hänen päällensä. She brought me in the house, threw me on the bed. Hän toi mut sisälle taloon ja heitti mut sinne sängyn päälle. Put her hands on the bullet wound. Ja laski kätensä sen luodin haavan jälkeen päälle. Said to me, be healed, boy. Ja sanoi mulle, tule terveeksi, poika. And we don't have a hospital like you. Meillä ei ole semmoisia sairaaloita kuin täällä teillä. We live in the bush. Me asutaan siellä ihan pepelikössä. There are no hospitals. Ei siellä ole mitään sairaaloita. You have to have Jesus in the bush. Pepelikössä tarvii olla, kato, Jeesus. Pakko rako, niin sanotusti. My wife took some alcohol, poured it on the bullet wound. Vaimoni otti jotain alkoholia ja vuodatti sitä sen luodin haavan päälle, putsasi sen. Cut some they call them butterfly like stitches out of tape. Teki tämmösiä perhostikkejä. Joo, laittoi tikkejä. No. She put me back together. Ja hän kursi mut kasaan. And she stuck that tape on my head. Ja laittoi sitten sen laastarin sen teipin mun päähän. Now you can't even see it. Ja nyt ei pysty, mä en pysty edes näkemään. Ei sitä pystynyt edes näkemään. Because of the Holy Ghost. Mutta pyhän hengen tähden. And the mercy of God. Ja Jumalan laupeuden tähden. I was laying in there hurting. You have no idea. Some of you may. Mä makasin siellä ja muhun koski, te ette voi kuvitellakaan. No jotkut ehkä sitä, kun twice. Mua on ammuttu kahdesti. It hurts. Se sattuu. I don't advise it. En suosittele sitä. I'm laying in there, she put ice on my head. Ja mä makaan siellä ja hän laittoi jäätä mun pääni päälle. I hear her in the room in there praying in tongues and reading the Bible out loud to God. Ja mä kuulen, kuinka hän rukoilee kielillä ja lukee raamattua ääneen Jumalan edessä. I hear somebody come in my bedroom. Ja mä kuulen, kun joku tulee sisään mun makuhuoneeseen. Ovi aukesi ja mä sitten läimähti kiinni. Mä en välittänyt siitä, muuhun sattui niin paljon, sillä ei mitään väliä, kuka siinä oli. Ja yhtäkkiä mä tunsin, kun joku laski kätensä mun päälleni tällä tavalla. Mä revin sen jääpakkauksen pois siitä mun pääni päälle ihan esimerkiksi sen takia, koska siihen sattuu.
It was Jesus standing there. Jeesus seisoi siinä. And he healed me instantly. Ja hän paransi minut välittömästi. It doesn't matter what hell did. Sillä ei ole väliä, mitä helvetti teki. It matters what Jesus does. Sillä on väliä, mitä Jeesus tekee. Everybody wants me to calm down. Kaikki haluaa, että mä rauhoitun. Ain't gonna happen. Ei tuu tapahtumaan. How many times you seen Jesus and him heal your gunshot wound? Kuinka monta kertaa itse oot nähnyt Jeesuksen parantavan omaan ampumahaavasi? When it happens to you, you act like me. Kun se tapahtuu sulle, niin sä käyttäydyt niin kuin minä nyt. And then the plots will start. Ja sitten ne juonittelut alkaa. But they can't stop the Holy Ghost and the fire of God. Mutta he eivät voi estää Pyhää Henkeä Jumalan tulta. You want to know why? Tiedätkö miksi? Because I have the helmet of salvation. Koska mulla on pelastuksen kypärä. I have the breastplate of righteousness. Mulla on vanhurskauden haarniska. My loins are girt about with the truth of the gospel. Ja mun kupeeni on vyötetty evankeliumin totuuteen. My feet are shod with the preparation of the gospel of peace. Ja mun jaloissani on rauhan evankeliumin alttius. And in my hand I have the sword of the spirit. Ja kädessäni minulla on hengen miekka. And I have the shield of faith. Ja mulla on uskon kilpi. Shakaba shataba. And it felt really good when the pain left. Tuntui tosi hyvältä, kun se kipu läks. It felt really good when I stood up and I could walk again. Tuntui tosi hyvältä, kun mä nousin ylös ja kykenin jälleen kävelemään. This is the reason we believe Jesus is king. Tämän vuoksi me uskomme, että Jeesus on kuningas. Doing great, baby. Do you understand? Ymmärrätkö sinä? Because you don't know it. Koska sä et tiedä. But you might need him. Mutta sä et ehkä vielä tiedä, että sä tulet tarvitsemaan häntä. Se oli yksi mun elämäni parhaita päiviä. It's never cool in Mexico. Meksikossa ei ole koskaan viiletä. It's always hot. Siellä on aina kuuma. But it was a cool day. Mut se oli viileä päivä. It was a beautiful blue day. Kaunis sini taivas sinä päivänä. Ja Jumalan tuli oli mun yllen. Mä puhuin kielillä tuntikausia. But look at me now. Katoppa mua nyt. Healed. Parannettu. And filled. Ja täytetty. With the mercy of the gospel. Evankeliumin laupeudella. Let's read another Bible verse. Luetaanpa vielä yksi Raamatun. So you unbelievers can change my gaze off of you. Raamatun jae, jotta te epäuskoiset voitte saada mun silmäni katseeni pois teistä. Ja 29. Ja nyt Herra, katso heidän uhkauksiansa. Grant full freedom. Ja anna täysi vapaus. Now, if you will read verse 30, please. Ja ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. It says it right there. Siinä se sanotaan. Stretch out your hand. Ojenna kätesi. To heal and to perform signs and wonders. Niin että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ihmeitä tapahtuu. Through the authority. Through the authority. Auktoriteetin. And by the power. Yeah, read the rest because we need to. No, just say it. Just say it. Ja voiman. By the power of the name. Nimen auktoriteetin ja voiman kautta. Of your holy child. Joka on pyhässä pojassasi, palvelijassasi Jeesuksessa. Jesus. His name is Jesus. Hänen nimensä on Jeesus. I heard her read it ahead of me. I heard it. Yeah.
But I give a flying flip. Mä luin sen kyllä tässä näin jo aikaisemmin. Mitä väliä? Luetaan it's about Jesus. Kyse on Jeesuksesta. And it's about impact. You impact on people. You understand? Joo, ja vaikutuksesta. Vaikutetaan ihmistä. Ihmisiin. I'm not afraid of I don't care. I'm with you. If I was imitating, you would be. Oh, well, I guess. Shakaba. So I need you to say it with me. Mä tahdon, että sä toistat mun kanssani. We need the hand of God to heal. Me tarvitsemme Jumalan kättä parantamaan. Touch us, mighty one. Kosketa meitä väkevä Jumala. Come in authority and power in the name of Jesus. Tule poikasi Jeesuksen nimen kautta ja hänen auktoriteettinsa kautta. Touch this land. Kosketa tätä maata. Touch this land. Kosketa tätä maata. Touch this land. Kosketa tätä maata. Finland. Suomea. Come to Jesus. Suomi, tule Jeesuksen luo. Shakaba. Now I'll tell you a story. Niin mä kerron sulle tarinan. So I can calm you down. Niin että voin vähän rauhoittaa sinua. Because I'm not going to calm down. Koska mä en aio kyllä rauhoittaa. Let me tell you what my wife says. Annapa kerron sulle, mitä mun vaimoni sanoo. I've been married to the same lady for 45 years. Mä oon ollut saman naisen kanssa naimissa 45 vuotta. Here's what she says. Ja tää on se, mitä hän sanoo. David don't even have a fuse to light. Davidilla ei ole edes sytytyslankaa, mitä sytyttää. He just blows up. Hän vaan räjähtää. I think it's a waste of time. Musta se on ajan hukkaa. To have a fuse. Pitää jotain sytytyslankaa. It's a waste of money. Se on rahan hukkaa. Just blow. Räjähdä vaan. Shataba. Korabasha kanda baba. God spoke to us. Jumala puhui meille. Is this ours? Is this our water? Yeah. All right. Thank you. You want some? Oh, come on. Come on. Just a minute. Got to take care of it. Cheers. All right. I'll get another one of these, too. All right. Here we go. All right. Let's go. Yeah, we use a lot of energy here. Me kulutetaan paljon energiaa. God spoke to us. Jumala puhui meille. He told us to go to this area where there's no gospel. Ja hän käski meitä lähtemään tämmöiselle alueelle, missä ei ole evankeliumia. So we decided to do it. Niin me päätettiin, me tehdään se. Because it really works out in your favor to be obedient. Koska se on itse asiassa sinulle suosiollista, että olet kuuliainen. So we fasted for 30 days. Niinpä paastosimme 30 päivää. Hundreds of us did. Satoja paastosi. And we asked God about this area. Ja me pyysimme Jumalalta tätä aluetta. It's not if we should go. Ei ollut niinku kyse siitä, että pitäisikö meidän lähteä. But if we should not go. Vaan että eikö meidän pitäisi lähteä. Because it's the will of God to go. Koska Jumalan tahto on, että lähdemme. Every time. Joka kerta. Shakaba. Now. All of us got back together after we fasted. Ja me kaikki tulimme yhteen koolle sen jälkeen, kun olimme paastonneet. Nobody had a no. We were all green lights. Go for it. Kellään meillä ei ollut vastauksena ei. Kaikilla oli vihreät valot päällä, eikö menoks vaan. We organized the energy and we went to the area. Ja me organisoiduttiin ja me mentiin sinne alueelle. And we went, I was thinking. Ja mä ajattelin. Because God spoke to us. Sen tähden, että Jumala ei puhunut meille. And we did all this fasting and prayer. Ja kun me oltiin kaikki tämä paasto ja rukous tehty. That it was just going to fall and lots of people were going to get saved. Että
se vaan niin kuin lankee sinne ja kaikki paljon ihmiset luuskon. But we went out there. Kun me mentiin sinne. No one got saved. Kukaan ei pelastunut. That's very unusual for us. Se on meille hyvin epätavallista. But we're some of the best. Koska me ollaan parhaiden joukossa. We're sons of God. Koska me ollaan Jumalan poikia. And we expect the sons of the demon to submit. Ja me odotetaan, että paholaisen pojat antautuvat. On every level. Kaikilla tasoilla. We believe that. Me uskomme siihen. But nobody got saved. Kukaan ei kuitenkaan pelastunut. Then it went a whole year. Meni kokonainen vuosi. Every 2 weeks for a year. Aina 2 viikon välein koko vuoden ajan. And no one got saved. Mentiin sinne, eikä kukaan pelastunut. So I decided. Niinpä mä päätin. That's a lot of manpower. Että aika paljon miesvoimaa menee siihen. That's a lot of hours of invested. Paljon investoituja tunteja. That's a lot of diesel and gasoline. Paljon dieseliä ja bensaa. That's a lot of food for the teams. Ja paljon ruokaa kului sille, niille tiimiläisille. So I decided we'd do another fast. Niinpä päätin, että paastotaan uudemman kerran. So we sought the Lord again. Jälleen etsimme siis Herraa. Everybody still green. Kaikki oli edelleenkin samaa mieltä asiasta. So we went back out there. Niinpä palasimme takaisin sinne. Nobody got saved. Eikä kukaan edelleenkään pelastunut. Another year. Jälleen meni vuosi. Most modern Christians. Suurin osa moderneista kristityistä. Wouldn't have gone back the second time. Ei olisi palannut sinne toista much kertaa. Less 2 years worth. Varsinkaan 2 vuoden ajan. But finally a drunk old man got saved. An old drunk man. Lopulta eräs vanha alkoholisti mies, juoppo mies tuli uskoon. I wasn't very encouraged. Mä en ollut kovin rohkaistunut. And finally after 5 years. Ja sitten lopulta 5 vuoden kuluttua. We had about 5 churches. Meillä on siellä noin 5 seurakuntaa. And then things started going better for us. Ja sen jälkeen asiat alkoivat menemään paremmin meillä. But for the rest for 30 years we got attacked out there. Mutta 30 vuoden ajan meitä vastaan hyökättiin siellä. They would knock the windows out of our vehicles. Meidän ajoneuvojemme ikkunat hajotettiin. They were killing our pastors. Ja he tappoivat meidän pastorimme. They were putting things in the gas tanks, diesel tanks, and we were losing engines. Ja sitten he laittoi sinne bensatankkeihin juttuja sillä tavalla, että tuhos meidän moottorit, autojen moottorit. They were cutting our tires with machetes. Ja macheteveitsillä leikkasivat meidän autorenkaamme rikki. They were persecuting us. He vainosivat meitä. We went to jail hundreds of times. Me jouduttiin vankilaan satoja kertoja. It was hard to work that area. Sillä alueella työntekeminen oli kovaa ja rankkaa. But the other day. Vaikeeta, mutta eräänä päivänä tässä joko sitten. We had a campaign in Mexico. Meillä oli tämmöinen kampanja siellä Meksikossa. Similar to this, but there was a lot more people. Vähän niin kuin tämä, mutta siellä oli vaan paljon enemmän ihmisiä. And they asked me. Ja he kysyivät multa. Have you heard the miracle yet? Ootko kuullut sitä ihmettä vielä? I said no. En. I haven't. En ole kuullut, sanoin. Brother David, you need to hear the miracle. Veli David, sun täytyy kuulla siitä ihmeestä. I said, tell me. Mä sanoin, että kerro. He said, our biggest enemy that's been fighting us for 30 years. He sanoivat, että suurin vihollisemme, joka meitä vastaan taistellut ja sotinut 30 vuoden ajan. He got born again. Hän syntyi uudesti. I said, I don't believe it. Mä sanoin, en usko. What happened? Mitä tapahtui? Well, no? He died. Hän kuoli. I said, thank you God. Mä sanoin, kiitos Jumalalle. He said, but he didn't stay dead. Mut sit hän sanoi, ei hän pysynyt kuolleena. I said, what? Mä sanoin, mitä? We want him to stay dead. Me halutaan, että hän pysyy kuolleena. So here's the story. No tässä tulee nyt se tarina. This guy is an evil man. Tämä mies on paha mies. Killed our pastors. Oli tappanut meidän pastoreitamme. Burned our churches. Poltti meidän kirkkorakennuksia. Put us in jail hundreds of times. Ja toimitti meidät vankilaan satoja kertoja. Tore up our equipment. Ja varasti ja tuhosi meidän varusteet. He paid a lots of money to have this done. Have it stolen. No. To have it done. Have it done. Paljon, siis maksoi paljon rahaa, teetätti näitä juttuja muille ihmisille.
But then one day, 30 years of this persecution. Ja sitten eräänä päivänä, kun 30 vuotta tätä vainoa, mistä oli jatkunut. And he got sick in his body. Hän sairastui ruumissa. I was so happy when I heard he got sick. Mä olin niin iloinen, kun mä kuulin, että hän oli sairastunut. But I know you're really good Christians and you don't think like a normal human. Mutta mä tiedän, että te olette tosi hyviä kristittyjä ja te ette ajattele niin kuin tavalliset ihmiset. We're supposed to love our enemies. Meidänhän pitäisi rakastaa meidän vihollisia. We have a hard time with that one for some reason. Mutta jostain syystä meillä oli kuule vähän ongelmia tämän tapauksen kanssa. We don't mind coming down here and getting the fire and shaking. Eikä meitä ollenkaan haittaa se, että me voidaan tulla tänne näin ja saada Jumalan tuli ja täristää ja tutistaa täällä. But when it comes to going out those doors and actually living like a Christian, we have a hard time with that. Mutta sitten kun tulee se hetki, kun meidän täytyy astua ulos noista ovista ja siellä elää niin kuin kristitty, niin sitten alkaakin jo tulla vähän vaikeampaa. In here, in this type of environment, it's easy to be a Christian. Tällaisessa ympäristössä on helppoa olla kristitty. But when you're going to jail, mutta kun sä joudut vankilaan, every time you go somewhere, joka kerta kun sä meet johonkin, and you're getting stoned, ja sua kivitetään, every time you go somewhere, joka kerta kun sä meet jonnekin, and you're getting clubs, beating you with clubs every time you go somewhere, ja sitten sua nuijetaan joka kerta jolla nuijilla kun sä meet johonkin, it gets very annoying, niin se kuule alkaa pikkasen ärsyttämään. That's why I don't even have a fuse. Sen takia mulla ei edes ole mitään sytytyslankaa enää. Because you sit in this wonderful environment and you have opinions. Ja te istutte täällä ihanassa ympäristössä, ilmapiirissä ja teillä on mielipiteitä. You just need to come sit in my truck for a few years, you'll lose your opinions. Tulepa vaan istuskelemaan sinne mun lava-autooni muutamaksi vuodeksi kyytiin, niin sinulla ei ole sen jälkeen enää mitään mielipiteitä jäljellä. You'll be like me. Sinusta tulee minun kaltaiseni. Jesus is king. Jeesus on kuningas. My first response is looking for my pistol. Mun ensimmäinen reaktio on se, että mä etsin mun pistolin. Mut kun se ei ole siellä. So this guy gets sick. No, tää kaveri siis sairastui. Yeah. Yes. And then he gets the second disease. Sitten hän saa vielä toisenkin taudin. Yeah, yeah. Yes, yes. I know we're not supposed to think like that. Kyllä mä tiedän, että ei meidän ole sopivaa ajatella näin. It's harder being a human than you can think. It's hard to be a human. On vaikea olla ihminen. I'm really trying to get over being a human. Mä yritän todellakin päästä tästä ihmisenä olemisesta niin kuin ylitse. I want to be like Jesus. Mä tahdon olla Jeesuksen kaltainen. But I'm born in this human flesh. Mutta kun mä oon syntynyt tähän ihmislihaan. And I'm trying to defeat it. Ja mä yritän sen voittaa. But I actually smiled when I heard he got sick. Mutta mä itse asiassa hymyilin, kun mä kuulin, että hän on sairastunut. So the family calls in the witch doctors to heal him. No, perhe kutsuu paikalle noita tohtorit parantamaan häntä. He didn't get better. Hän ei tullut paremmaksi. He grew worse. Hän meni vielä huonompaan kuntoon. So finally the family decides to take him out of the mountain to a hospital. Ja loppujen lopuksi perhe päättää viedä hänet sieltä vuorilta sairaalaan. It's 8 hours. 8 tunnin matka. To a hospital. Sairaalaan. The trip literally killed the guy. Ja se matka kirjaimellisesti tappoi tämän kaverin. After he was at the hospital for a few hours, he died. Kun hän oli päässyt sinne sairaalaan, niin muutaman tunnin kuluttua hän kuoli. And when I heard that, kun mä kuulin sen. Yeah, hallelujah. Yes, hallelujah. See, the deal is, I will talk about it, and you'll only think it. Näetkö, tässä on nyt se ero, että minä puhun siitä, mitä sinä vain ajattelet. We have to change.
Meidän täytyy muuttua. You want the power of God? Jos sä tahdot Jumalan voiman, you have to be like Jesus. Sun tarvii olla niin kuin Jeesus. Not like a human. Ei niin kuin ihminen. And every one of us are born human. Mutta kaikki meistä on syntynyt ihmisiksi. Ah, that's what the journey is about. Siitä tässä matkassa on kyse. Becoming like Jesus. Jeesuksen kaltaiseksi muuttumisesta. And they put him in the refrigerator. He's dead. Hänet laitettiin sinne kylmiöön, jääkaappiin. Hän on kuollut. You gotta do the math with me, okay? Nyt sun täytyy osata laskea mun mukani, okei? He was in the refrigerator for 5 hours. Hän oli siellä jääkaapissa 5 tuntia. While they're figuring out the paperwork. Kun he siellä selvittelevät paperihommia. Because where we live, there's military everywhere, because we're at war. Our nation's at war. Koska siellä, missä me asumme, se on sota-aluetta ja siellä on sotilaita kaikkialla. And you have to have papers. Armeijan väke kaikkialla. You have to have papers. Everybody alive has to have papers. Kaikkien elossa olevien ihmisten, kaikilla heillä täytyy olla paperit, henkilöpaperit. Dead has to have papers also. Niin sen takia myöskin kaikilla kuolleillakin täytyy olla paperit. Okay, 5 hours, ready? 5 tuntia, ootko mukana? Ready? Ootko mukana? Okay, 8 hours back. 8 tuntia taaksepäin. How many hours we got? Kuinka monta tuntia meillä siinä? 13 hours. 13 tuntia. 4 hours. 4 tuntia. He's home. Hän on kotona. Because they're not like you. They don't, a coroner don't come get the body where we live. You have to take care of your own dead where we live in the bush. Siellä ei toimita samalla tavalla kuin täällä näin. Siellä ei tule kuolemaan, tai sieltä ei tule joku hakemaan sitä ruumista pois, vaan sun täytyy itse viedä se ruumiisi sinne, tai se kuollutomainen johonkin. So 4 hours and 13. 4 tuntia ja 13 siihen lisää. 17 hours. 17 tuntia yhteensä. That's how long it took for the news to get to our pastor. Niin kauan aikaa kesti, että uutiset tuli meidän pastorillemme. Our pastor's an old guy, like the old guy is dead. Ja tämä meidän pastorimme oli vanha mies, kuten myös se kuollut mies, joka oli vanha. They've been enemies for 30 years. He ovat olleet toistensa vihollisia 30 vuoden ajan. One believes in the power of witchcraft. Ja yksi uskoo noituuden voimaan. The other believes in the power of the Holy Ghost. Toinen uskoo Pyhän Hengen voimaan. And it looked like for all these years that the power of witchcraft was winning. It's okay. Ja kaikkien näiden 30 vuoden ajan näytti siltä, että se noituuden voima oli voitolla. But now witchcraft lost. Mutta nyt se noituuden voima hävisi. As soon as our old guy heard about the man dying, our enemy. Ja niin, saman tien, kun tämä meidän vanha miehemme kuuli, että tämä toinen vanha mies, meidän vihollisemme, oli kuollut. He starts walking. Hän alkaa kävelemään. And since he's old, he don't walk like he used to. Ja koska hän on vanha, niin hän ei enää kävele niin kuin hänellä ennen oli tapana kävellä. So it takes him 4 hours. Niinpä häneltä kestää 4 tuntia. So how many hours we got now? Kuinka paljon meillä on nyt tuntia? 21 hours. 21 tuntia. That our enemy is dead. Meidän vihollisemme on ollut siis 21 tuntia kuolleena. Now, this is gonna blow your mind and I'm happy to do that. Tää tulee nyt räjäyttämään sun tajunnan ja mä oon ihan tyytyväinen, iloinen, että mä voin näin tehdä. They got the hole dug, the grave. Siis it's dug. Hautakuoppakin oli jo kaivettu. They built the coffin. Ja olivat rakentaneet jopa ruumisarkun. They put the old man in the coffin. Ja olivat laittaneet vanhan miehen sinne arkkuun. They nailed it shut. Ja olivat naulanneet sen kiinni. They're fixed to put him in the ground. Ja he ovat juuri laittaneet sitä sinne maakuoppaan. That's when our old guy gets there. Sitten tämä on se, milloin meidän vanha mies tulee sinne. Hän kävelee sinne talon. The enemy is in the box. Vihollinen on siellä laatikossa, arkussa. Nailed shut. Joka on naulattu kiinni. Our pastor. Meidän pastorimme. There's 200 enemy people there. Ja siellä on 200 vihollista siellä, ei yhtään uskovia. He walks up to the box. Hän kävelee laatikon luo. And just looking around, tapping the box. Taputtelee, koputtelee sitä laatikkoa ja katselee ympärinsä. Take the lid off. Ottakaa kansi pois. They go, no. Ja he sanovat, no ei. The old man's been dead for 21 hours. Vanha mies on ollut kuolleena 21 tuntia. He said, get the lid off. Hän sanoi, ottakaa kansi pois. And do it now. Ja tehkää se nyt. So there they are with the crowbar, pulling the lid off. No siellä sitä ollaan sitten ton sorkkaraudan kanssa ja kiskotaan sitä kantaa irti. They get the lid off the coffin.
Ja sitten saadaan se arkun kansi irti. Our old guy walks up to the coffin. Meidän vanha miehemme kävelee sinne arkun luokse. He's looking around at the enemy. Katselee ympärissä silmäilee vihollisia. He's tapping the enemy, the dead enemy old man on the chest. Ja sitten hän koputtelee sitä kuollutta vihollista rintakehälle. I'm sorry to you, he didn't use an awesome prayer. Mä olen pahoillani nyt teidän vuoksenne. Hän ei käyttänyt mitään mahtavaa hienoa rukousta. Y'all have these books on all these wonderful prayers. Teillä on kaikkia niitä mahtavia kirjoja, joissa on niitä hienoja rukouksia. But you haven't figured out that they don't work. Mutta ette vielä tajunneet sitä, että ne ei toimi. They're just a book of prayers. No, vaan rukouskirjoja. He says to the old man in the box. Ja hän sanoo sille vanhalle miehelle siellä arkussa. He didn't do it right. Hän ei tehnyt sitä oikein. Right. Ei hän rukoillut oikein. He said, hän sanoo, get up. Ylös. And the old dead man in the box. Ja vanha kuollut mies, joka arkussa on. Sit up. Nousee istumaan. Oops. Upsista. And he's looking around. He's in a coffin. Hän katselee ympäriinsä. Hän on arkussa. They had already frozen. He olivat jo jäädyttäneet hänet. He sits up. Hän nousee ylös istumaan. Looks around. Katsoo ympärillensä. Sees his enemy, our pastor. Hän näkee vihollisensa, meidän pastorimme. He climbs out of the box. Kiipeää ulos sieltä laatikosta. Looks at our pastor. Katsoo meidän pastoriamme. He said, "You did this, didn't you?" Sinä teit tämän, etkö tehnytkin? Our pastor says. Pastorimme sanoo. Nope, I didn't do it. En mä tehnyt sitä. I wouldn't have. En olisi tehnyt sitä. It was Jesus. Se oli Jeesus. It was Jesus. Se oli Jeesus. It was Jesus. Jeesus sen teki. So you know what our enemy did? Tiedätkö mitä meidän vihollisemme teki? This is what your enemies do if you can stay believing God long enough. Ja tämä on se mitä sinun vihollisi tulevat tekemään jos sinä vain pysyt kiinni uskossasi Jumalaan tarpeeksi kauan. I'm going to show you what our enemy did. Minäpä kerron ja osoitan teille mitä meidän vihollinen teki. Minä näytän teille. He said, I want your Jesus. Minä tahdon sinun Jeesuksesi. 30 years. 30 vuotta. He was an awful human. Hän oli kauhea ihminen. But now, mutta nyt, he stands right beside us. Hän seisoo aivan meidän rinnallamme. And worships God. Ja palvoo Jumalaa. Thirty years. 30 vuotta. All we have to do is stand, and having done all to stand, we keep standing. Ainoa mitä meidän tarvitsee tehdä on seistä ja seisomasta päästöä me vieläkin seistä. Sukabata baba. I don't know. There's probably two, an average probably of two of our enemies a month now. I mean, 20, 30 year enemies. Getting saved, getting healed, getting filled with the Holy Ghost. Ja nyt kun puhutaan semmoisista vihollisista, joita meillä on ollut 20-30 vuotta, niin kuukausittain keskimäärin pari näistä parantuu, tulee uskoon ja täytyy pyhällä hengellä. So I got a question for you. Mulla on sulle kysymys. How's your politics working for you? Kuinka sun politiikkas pelaa sulle? Against your enemies. Sun vihollisies vastaan. How's your plotting and scheming and planning against the enemies? How's that working for you? Kuinka se sun juonittelu ja suunnittelu ja pähkäily sun vihollisia vastaan toimii sinulle? Let me tell you how love works. Annapas mä kerron sulle kuinka love gets your rakkaus enemies. Toimii. Love gets your enemies up out of a coffin. Rakkaus nostaa sinun vihollisesi ylös arkustaan. Love does that. Rakkaus tekee sen. Love does that. Rakkaus tekee sen. And that's what we need in Finland. Ja sitä me tarvitsemme Suomessa. We need a deluge of the love of God. Me
Meidän täytyy, saada tämmöinen rakkauden niin kuin vesiputous, oikein hyöky. Yes, hyökyaalto. Of the mercy of God. Jumalan armoa. Of the healing of God. Laupeutta, Jumalan parantua, terveksi tekemään voimaa, Jumalan hyvyyttä. Man, I like this. Mä tykkään tästä, kuule. I was standing there listening to this man's story. Mä seisoin siellä kuunnellen tämän miehen tarinaa. Amazed. Hämmästyneenä. He has fought me my whole life. Hän on taistellut mua vastaan koko elämäni. And now he's my friend. Ja nyt hän on mun ystäväni. Jesus is king. Jeesus on kuningas. Jesus is king. Jeesus on kuningas. So think of your worst case scenario. No ajattelepa nyt kaikista pahinta mahdollista tilannetta. And now I want you to take it in your hands. Omassa elämässäsi, ota se käsiisi, sun kaikista pahin mahdollinen tilanteesi. Your worst enemy. Think about it. Ajattele pahinta vihollistasi. Now give it to Jesus. Ja nyt anna hänet Jeesukselle. Whether it's sickness. Anna se Jeesukselle, oli sitten kyse sairaus tai avioliitto, children, oli kyseessä lapset, lastenlapset, talousasiat, poliittiset tilanteet. It doesn't matter what the name is. Ei sillä ole väliä, mikä sen nimi on. It matters that we give it to Jesus. Ainoa, millä on väliä, on se, että me annamme sen Jeesukselle. And that we stay engaged. Ja että me pysymme pelissä mukana. Worshiping Jesus. Palvoen Jeesusta. Palvoen Jeesusta. Because he is worthy. Koska hän on arvollinen. Stand up, please.